Sveitsiläiset äänestivät viikonloppuna kansanäänestyksessä julkisille paikoille asetettavan burkhakiellon puolesta. Suomessa taas eduskuntapuolueet, perussuomalaisia lukuun ottamatta, päättivät viikonloppuna kuntavaalien siirtämisestä 2 kuukaudella. Olemme todella erikoisen tilanteen edessä. Sillä on ennenkuulumatonta, että vaalit siirretään vain 1,5 kuukautta ennen vaalipäivää ja ilman puolueiden yhteisymmärrystä. Jos johonkin demokratiassa pitää voida luottaa, on se, että vaalit pidetään ajallaan ja kansalaiset pääsevät päättämään siitä, ketkä edustavat heitä päätöksenteossa. Perussuomalaiset eivät tukeneet siirtoa, sillä siirrolle ei ole olemassa kestäviä perusteita. Maailmalla on järjestetty ja järjestetään vaaleja hyvin monenlaisissa koronatilanteissa, eikä ole esitetty perusteita sille, miksi Suomessa vaaleja ei voitaisi järjestää. Yhdysvalloissa ja Espanjassa on vaalit järjestetty noin 3-4-kertaisessa tartuntatilanteessa Suomeen verrattuna. Portugalin presidentinvaalien aikaan alkuvuodesta koronatilanne oli reippaasti yli 10-kertainen Suomen nykytilanteeseen nähden. Muun muassa Alankomaissa ja Israelissa järjestetään parlamenttivaalit tämän kuun aikana. Puoluesihteereiden ja oikeusministeriön työryhmä on vuoden mittaan tarkkaillut vaalien järjestelyjä ja viranomaiset ovat tehneet mittavia toimia erityisjärjestelyiden suhteen. Puoluesihteerit ovat kommentoineet järjestelyjä ja eteen ei ole tullut sellaisia esteitä, joita ei olisi voitu ylittää. Helmikuun alussa oikeusministeriön virkamiehet kuitenkin esittivät vaalien siirtoa. Perusteluina vedottiin kokonaisarvioon siitä, että vaalit olisi koronatilanteen takia parempi järjestää vasta syksyllä, jolloin tilanne voisi olla parempi. Puoluesihteerit torjuivat tuolloin esityksen ja valmisteluja vaalien suhteen päätettiin jatkaa. Ministeri Henriksson halusi kuitenkin vielä kokoontua helmikuun aikana tarkastelemaan tilannetta, sillä helmikuussa tuli hänen mukaansa viimeistään reagoida sen suhteen, jos vaalit olisi pitänyt syystä tai toisesta siirtää. Kun työryhmä alkoi kokoontumaan pari viikkoa sitten tämän tarkastelun tiimoilta, alkoivat asiat saada omituisia piirteitä. Syitä vaalien siirtämiseen ei ilmennyt, mutta kokouksia haluttiin silti pitää kokouksien perään, koska ei oltu valmiita tekemään päätöksiä. Toissa viikolla työryhmän saamassa muistiossa esiteltiin koronatilannetta ja tehtyjä vaalivalmisteluja. Muistiossa lisäksi annettiin toimenpideehdotuksiksi se, että kohta 1 vaalien järjestämistä jatketaan ja kohta 2 mikäli kuitenkin joudutaan julistamaan maa poikkeustilaan, niin tässä tapauksessa vaaleja ei voitaisi järjestää. Nostin esiin kokouksessa, että perussuomalaiset kannattaa vaalien järjestämisen jatkamista, mutta ei voi hyväksyä vaalien siirtämisen sitomista poikkeustilan julistamiseen, vaan mahdollisesta siirrosta pitäisi esittää konkreettiset syyt, miksi vaaleja ei voitaisi järjestää. Yhteisymmärrystä asiasta ei siis syntynyt, ja päiväkokouksen jälkeen maa julistettiin poikkeustilaan. Viime viikolla kokouksen pohjaesityksenä oli samankaltainen linjaus, jossa esitettiin, että vaalien järjestämistä jatkettaisiin normaalisti, mutta jos maahan julistettaisiin laajoja ulkonaliikkumiskieltoja, niin vaalit jouduttaisiin siirtämään. Vaalien siirtoa yritettiin siis 2 otteeseen ujuttaa päätökseksi toimintasuositusten sivuhuomiona. Jos yksimielisyys olisi asiasta saavutettu, niin poikkeustilan julistamisen jälkeen oltaisiin todettu, että puolueiden kesken on jo sovittu, että tässä tilanteessa vaalit joudutaan siirtämään. Sama tilanne olisi todennäköisesti ollut edessä ulkonaliikkumiskieltojen osalta, jos yksimielisyys oltaisiin saavutettu siitä, että mikäli ulkonaliikkumiskieltoihin päädytään, niin vaaleja ei voida järjestää. Tapahtumat saivat seuraavan käänteen viime perjantaina, kun THL:n Mika Salminen nosti kokouksen aluksi esiin huolensa siitä, että riskit ovat kasvaneet ja vaaliajankohta näyttää huonolta riskien suhteen. Tämä lausunto sai muun työryhmän kääntymään vaalien siirtämisen kannalle.
kummaksuin itse sitä, että Salminen oli vain viikkoa aiemmin todennut kokouksessa, että tartuntamäärät nousisivat seuraavien viikkojen aikana, koska uusien koronatoimien vaikutukset tulisivat viiveellä ja vaalit voitaisiin tästä huolimatta kyllä järjestää. Kuinka näin ollen tilanne oli viikossa voinut muuttua niin dramaattisesti, kun jo aiempi lähtöoletus oli se, että tartunnat nousevat muutaman viikon ja tämän lisäksi maallikon silmään kyseisen viikon tartuntalukujen kehitys ei edes näyttänyt erityisen jyrkältä. Totesin kokouksessa lisäksi, että pelkkä toteaminen siitä, että riskit kasvavat, ei riitä päätöksenteon tueksi, vaan tarvittaisiin lukuja ja mustaa valkoisella. Kokous keskeytettiin ja THL laati iltapäivän kokoukseen kirjallisen selvityksen, jossa tuotiin esiin tartuntamäärien voiman liikkua huhtikuussa 2600 ja 11200 tartunnan välillä. Arvio oli maalailtu isolla pensselillä, eikä se antanut uskottavaa lisätietoa päätöksenteon tueksi. Nostin esiin, että jopa THL:n lukujen korkeimman kauhun skenaarion tilanteessa on järjestetty onnistuneesti vaaleja, ja kysyin virkamiehiltä sitä, miksi ulkomailla oltiin pahemmissa tilanteissa voitu pitää vaaleja ja voidaan pitää vaaleja, mutta Suomessa ei voitaisi. En kuitenkaan saanut mitään vastausta. Muut puolueet taas tukivat yksi toisensa jälkeen vaalien siirtoa ja perustivat kantansa lähinnä Salmisen arvioon riskien kasvamisesta, ja lauantain jatkokokouksessa auktoriteetiksi nostettiin myös THL:n Tervahauta, joka esitti Ykkösaamussa, että kesäkuu on huhtikuuta parempi ajankohta vaaleille. Vedin yhteen, että perussuomalaisten kanta oli edelleen se, että vaalien järjestämiselle ei ollut esteitä. Vaaleja oli järjestetty ja vaaleja oli tulossa pahemmissa koronatilanteissa olevissa maissa, mitä Suomi on. Vaalien siirtämiselle ei ole perusteita. Vaaleja yritettiin siirtää parinkin otteeseen, vaivihkaa yrittämällä sitoa siirto ensin poikkeustilaan ja sitten ulkonaliikkumiskieltoihin. Kokouksia vaalien järjestämisestä pidettiin kokouksien perään, ihan kuin sen odottamiseksi, että syy vaalien siirtämiseen löytyisi. Lopulta THL:n edustajien varsin ylimalkaiset lausunnot siitä, että riskit kasvaneet ja kuinka kesäkuu olisi huhtikuuta parempi ajankohta vaaleille, näyttivät olevan painavimpia argumentteja siirron puolesta, joihin muut puolueet tarttuivat. Vaalien siirtäminen näin lähellä vaalipäivää ja ilman puolueiden yhteisymmärrystä on monessakin mielessä ongelmallista. Se madaltaa kynnystä seuraaviin siirtoihin ja jo nyt spekuloidaan sillä, tullaanko vaaleja järjestämään kesäkuussakaan, jos koronatilanne on sellainen tai tällainen. Vaalien siirto luo rajattoman spekulaation siirron todellisista syistä ja siitä, kuka asiasta hyötyy, kuka häviää ja ketkä tiesivät etukäteen. Tällainen spekulaatio on aivan ymmärrettävää, sillä jos vaaleja lähdetään siirtämään heppoisin perustein vaalien alla, niin tämä antaa rajattomat mahdollisuudet väärinkäytöksille. Vuonna 1973 presidentti Kekkosen toimikautta pidennettiin eduskunnan säätämällä poikkeuslailla, joka on myöhemmin noussut suomettumisen ajan symboliksi. Aika näyttää, miten tämä vaalien siirtäminen nähdään tulevaisuudessa ja minkälainen vaikutus sillä on suomalaiselle demokratialle.